Hei. Hei kaikki ja tervetuloa Eevan kirjaklubiin. Mun nimi on Mari Paalosalo-Jussimäki. Mä oon Eevan päätoimittaja ja kirjasieppa. Me perustettiin Eevan kirjaklubi siksi, että me haluttiin luoda foorumi, jossa kirjailijat ja lukijat voi tavata toisiaan kaikessa rauhassa kiireettä. Otetaan ensin tähän alkuun pari käytännön asiaa. Eli siellä kotona, kotikatsomoissa ja kotisohvilla voitte olla ihan rauhassa. Mikrofoni on automaattisesti kiinni ja kamera kiinni. Sun ääni tai kuva ei kuulu eikä näy muille. Tuossa oikealla tai mun ruudussa oikealla on chat-ruutu, johon voi kirjoittaa kysymyksiä. Ja mä poimin sieltä sit niitä tähän keskusteluun sitä mukaan, kun sopiva hetki tulee. Mä oon saanut myös kysymyksiä etukäteen aika paljon. Kiitän niistä ja otan niitäkin sitten taas mukaan. Tämä kirjaklubi tallennetaan. Saat myöhemmin linkin tähän tallenteeseen sähköpostissa ja tästä tulee myös podcast. Tähän on nyt Eevan kolmas kirjaklubi ja aikaisemmat jaksot ilmesty podcastina jakoon tänään. Eli voit hyvin kuunnella sit niitäkin, kun tämä loppuu. Kun tämä loppuu, tämä meidän tämän illan klubi, saat linkin sähköpostiisi, saat linkin sähköpostiisi palautekyselyyn. Ja siihen kannattaa vastata, ihan jo paitsi siksi, että se on meille hyödyllistä, niin siksi, että kaikkien palautteita antaneiden kesken arvotaan 3 pakopistekirjaa. Siinäpä ne käytännön asiat oikeastaan onkin. Mennään sitten asiaan. Tän illan vieras on Hannu-Pekka Björkman, Eevan rakastettu kolumnisti. HP tunnetaan paremmin tietysti näyttelijänä. Olikohan se nyt 3 vai 4 apua? Mä just tarkistin sen. 4 Jussi-palkintoa ja 2 Venlaa. 50 teatteri-insiltaa hän on tehnyt. Hän on tehnyt 10 elokuva- ja TV-rooleja. Hänellä on Suomi-palkinto. Hän on työskennellyt teatterikorkeakoulun professorina. Ja lisäksi hän on kirjailija. Hän on kirjoittanut kolumnikokoelmia on tullut häneltä. Ja viime talvena hän toimitti puolisonsa Niina Honkasen kanssa tämän pakopiste-esseekokoelman, joka on paitsi älyttömän kaunis, niin tosi antoisa kirja. Eevan lukijat tuntee HP:n tietysti parhaiten kolumneista. Hän on kirjoittanut niitä 10 vuotta. Ja aina ne saa hurmaantunutta palautetta. HP on myös eteläpohjalainen rintamamiestalon poika. Vähän liiankin kova työmies. Spontaani tanssahtelija, 2 lapsen isä, 4 lapsen bonusisä ja bonusvaari. Tervetuloa, HP. Kiitoksia. Kiitos, Mari. Ja hei kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Ilo olla kanssanne. Miten sä itse esittelisit itsesi? No, sä, Mari, teit sen todella hyvin äsken. Että Eipä mulla tuohon juuri lisättävää oli. Siinä tuli monta asiaa. Mä näyttelijäksi mua aina tituleerataan ja sitten kysytään, että ootko sä kirjailija, ja mä aina vähän arastelen sitä titteliä, että ja sanon, että en ole ehkä kirjoittaja, mutta haluaisin kai olla enemmän kirjailija kuin olen. Sä kirjoitat nyt kirjaa narreista, eiks vaan? Kyllä, kovasti yritän, ja joo. Siihen liittyy meidän edellisen kirjaklubin vieraan Anneli Kannon kysymys sinulle. Hän halusi tietää, että miten se sujuu. Kiitos, Anneli, se oli hyvä kysymys. Kirjoittaminen ei ole helppoa, niin kuin varmasti Anneli Kanto, joka on kirjoittanut monta kirjaa, tietää. Se sujuu hitaasti. Se on hidasta ja vaivalloista työtä ehkä sen takia, koska se taustatyö tässä aiheessa on aika mittava. Eli oikeastaan päästä ei voi vaan luoda mielikuvituksella asioita, vaan faktat on tarkistettava. Ja lähes kaikki lähdekirjallisuus on muulla kielellä kuin suomeksi. Ja englanti on mun vahva kieli, mutta sitten kun on osakirjallisuutta, on esimerkiksi saksaksi, niin sitten se vaatii aika paljon enemmän työtä, että niitä jaksaa sitten suomentaa. Että se on myös semmoista suomennustyötä. Itselleenhän niitä suomentaa, mutta
että saisi lauseista järkeviä. Se on, tulee mieleen, että olisi helpompi kirjoittaa fiktiot väliin. Varmaan. Miksi sä valitsit tämän aiheen? No, narrius on kiinnostanut mua pitkään. Se syntyi varmaan aikoinaan semmoisesta ajanjaksosta, kun mä olin Münchenissä teatteriohjaaja Christian Smetsin kanssa lähes vuoden verran töissä Kammerspiel-teatterissa. Ja siellä me katsottiin semmoinen Fellinin elokuva kuin I, Clowns, joka kertoo niin kuin sirkusklauneista. Mä en ole koskaan onneksi myöhästynyt esityksestä, eikä ole jäänyt esitys väliin, mutta on multa esimerkiksi on vyö katkes kerran niin, että housut tipahti, niin että mä en huomannut sitä siinä myllytyksessä, mutta muut kyllä huomasi näyttelijät, että ne oli kääntänyt selkänsä jo ajat sitten ja nauro. Oliko se joku tragedia jossain? Se oli myös hyvin traaginen hahmo, joka piti olla hyvin vihainen, mutta se oli housut kintuissa. Voi mahtavaa, sitä ei varmaan unohda. Kamerit ottamaan sitä kovin traaginen. Ja parhaillaan sä kirjoit kirjaa narreista. Kyllä. Palataan siihen. Miksi valitsit tämän aiheen? Sä kerroit siitä, mutta otetaan uusita, kun täällä on ihmiset tulossa mukavasti. Joo, ne... Voisiko sanoa, että narrikirjallisuuteen tai narreista kirjoittamiseen innostus lähti aikoinaan siis Münchenistä, kun olin teatteriohjaaja Christian Smetsin kanssa siellä noin vajaan vuoden verran töissä Kammerspiel-teatterissa ja sitten innoitusta hakeaksemme katsoimme Fellinin elokuvan I, Clowns, joka on ehkä Fellinin vähän vähemmän tunnettu elokuva, jossa puolidokumentaarisesti hän haastattelee vanhoja sirkusalan tähtiä, jotka on nimenomaan esiintynyt klooneina Italiassa. Sehän oli Fellinille suuri innoitus tämä sirkusmaailma. No, kloonit on eri asia kuin hovinarrit, mutta siinä esityksessä mä tein myös semmoisen, siinä yritettiin synnyttää superklooni semmoisella rituaalilla, joka sitten epäonnistuu, eikä sieltä tule superkloonia, vaan syntyi ehkä tämmöinen narri, joka on yhtä aikaa hauska ja pelottava. Ja se oli varmaan se syntymä, se oli se lähtökohta, että tässä on jotakin hirveän mielenkiintoista. Ja siitä syntyi sitten se ajatus, että pitää tutkia, että keitä he olivat nuo narrit, jotka on tuttuja ehkä kirjallisuudesta ja elokuvista, mutta että mikä se oikeasti oli se narri-instituutio, joka kukoisti niin kuin myöhäiskeskiajan ja renessanssin Euroopassa ympäri maailmaakin ja sitten yhtäkkiä katoo valistuksen ajalla. Eli 1700-luvulla sen jälkeen se niin kuin lakkaa, narrit poistuvat hoveista ja saavat potkut, heitä ei enää tarvita. Ja se on mun mielestä mielenkiintoinen kohta myöskin, mihin katosivat nämä niin kuin vallanpitäjien arvostelijat ja lemmikit, yhtä aikaa pelätyt ja rakastetut. Että se on erikoinen niin kuin kohta maailman kulttuurihistoriassa. Se on ollut tämmöinen asia. Tuliko jotain tilalle? No, voidaan sanoa, että sitten ehkä jopa voidaan ajatella, että osa narreista oli oikeasti niin kuin heikkolahjaisia. Eli siellä oli niin kuin narreja, jotka esiintyivät, mutta oli myös ihmisiä, jotka olivat mentaalisesti häiriintyneitä ja tuli suuret mielisairaalat perustettiin ja sitten ehkä jopa se, että lehdistö alkoi syntyä. Eli tapa niin kuin sanoa asioita, arvostella, niin alkoi niin kuin siirtyä niin kuin toiseen niin kuin tämmöisiin niin kuin toisenlaiseen instituutioon. Joo. Ja narrit ikään kuin heitä ei enää tarvittu, mutta ei mulla ole siihen suoraa vastausta. Se on se yksi niin kuin tutkimuksen kohde, että joo, miksi näin kävi. Että jos nyt nykyaikana ajatellaan, että meidän suurilla presidenteillä olisi koko ajan vieressä ne narrit, joita heillä oli mukanaan kuninkailla, kun he matkusti. Heillä saattaa olla montakin mukana. Se on ollut aikamoinen ilmestys, kun he on ilmestyneet.
vieraaksi toiseen hoviin, niin sitten vieressä on ollut kaiken näköistä kaveria. Nykyään se tuntuu täysin absurdilta, surrealistiselta. Todella. Kaikki on niin tosikkoja. Myöskin se, että siitä on kadonnut jotakin, että täytyy olla todella uskottava ja samaan aikaan kukaan ei uskottu. Puhutaan politiikasta. Miten sä kirjoitat? Teetkö sä niin kuin virkamiesmäisesti töitä, niin kuin Anneli Kanto kertoo tekevänsä, vai miten sun? Mulla Anneli. Mä toivoisin, että mä saisin tommosen lahjan. Näinhän Antti Tuurikin sanoi, että hän kirjoittaa 7-4. En mä kykene siihen ollenkaan. Mulla tietysti tää niin sanottu ykkösammatti, eli näyttelijän ammatti vie paljon päiviä ja vie paljon aikaa. Ja sit sitä voimia täytyy jakaa, että se on hyvin täysin vuorokaudesta riippumaton aika, jolloin mä pystyn kirjoittamaan. Ja sitten tämmöinen vapaa asia, että kirjan ilmestymispäivä oli sovittu, niin se antaa valitettavan paljon niin kuin vapauksia laiskotella. Toisin kuin esimerkiksi Eevan kolumnit, jossa on tietty päivä, että se on silloin valmis, niin se on silloin valmis. Deadline on paras muusa. Juuri näin se on. Kyllä se vaan niin on. Millaisia sun työpäivät nykyisin on, kun ei ole teatteri? No siinä on tapahtunut iso muutos, että 2 vuotta sitten, kun teatterit meni. Onko siitä jo 2 vuotta? Onko siitä jo 2 vuotta? Vai vuosi? Vuosi. Vuosiko siitä? Viime keväänä niin nyt vuosi. On. Kun teatterit meni kiinni, niin kyllähän se on valtava muutos, että ne iltatyöt on oikeastaan hävinnyt sitten kokonaan. Että se, ja kaksiosainen päivä on hävinnyt, koska Kansallisteatterissa harjoitellaan 11:00–3:00 ja sitten on tauko ja sitten 6:00 tullaan maskiin ja 7:00 alkaa esitys. Eli toisaalta se vie koko päivän, jos on semmoinen vaihe, että harjoittelee ja näyttelee. Se oli vapauttavaa aluksi ja hyvin pitkänkin aikaa vapauttavaa ja en mä oikein tiedä, mitä mä nyt siitä ajattelen. Että mä oon tietysti tehnyt sitä aika pitkään ollut teatterissa, että haluaa palata ja samaan aikaan se tuntuu vaikealta. Kyllähän se tietyn vapautuksenkin antoi, koska päivät on ollut hirveän sidottuja 10 vuosia. Mutta päivät tällä hetkellä on semmoisia niin kuin hyvin hajanaisia, kun ei teatterin ovet aukene, niin saattaa olla kuvauspäivä, että on kuvauksissa 10 tunnin päiviä yli tulee tehtyä. Ja sitten lepo yrittää myös levätä välillä. Ja kirjoittaa sitten, kun on semmoinen vire. Se on ollut nyt valitettava hidasta, että kesän mä oon nyt järjestänyt itselleni vapaaksi. Onko se ensimmäinen kesä pitkään aikaan? Tai no, viime kesä ehkä? Viime kesä oli, joo, tämä on ehkä toinen kesä nyt sitten, että on 3 kuukautta lähes lomaa. Jospa siinä yksi kirjakin alkaisi syntyä. Ainakin yleisöä täällä on jo, että odottavat kirjaasi. Nyt mä puhutasin ihan täysin. Hyvänen aika. Ei se mitään, kysy mitä vaan. Se liittyy siihen näyttelemiseen ja tuohon. Mä kysyn jonkun muun kysymyksiä ja se tulee mun mieleen sitten. Niin, sä oot siis kirjailijan puoliso. Sun vaimosi on siis ammattikirjoittaja. Ootko sä oppinut häneltä jotain? No joo, kyllä Ninahan kirjoittaa missä vaan ja koska vaan. Että niin kuin junasta autoon ja keittiön pöydästä. Niin kuin, hän kykenee siihen. Sen mä oon oppinut kyllä siitä ammatista. Että ei ole mitään ideaalia hetkiä kirjoittaa. Ei tarvita kaunista maisemaa eikä olkihattua ja sulkakynää ja suurta inspiraatiota, vaan se on työtä, jota tehdään niin kuin istumalihaksilla hyvin pitkälle ja suurella kärsivällisyydellä. Ja myöskin, että ei tarvi olla niin ehkä sillain niin kuin ankara siinä, että koska ja miten. Kunhan kirjoittaa koko ajan, niin sitten se kyllä syntyy. Asiat alkaa paperille muodostua. Mä oon ollut vähän semmoinen niin kuin jumittaja, että mä luonut ideaaliolosuhteita ja ajatellut kauhean romanttisesti kirjailijan ammatista. Ei se ehkä vie sitten kauhean pitkälle, kun rupeaa enemmän tekemään kuin yhden teoksen.
Onko sun mielestä jotain samaa näyttelijä ja kirjailijan työssä? Mielikuvitus. Mielikuvituksen käyttö ja sitten se luomisprosessi on jo sillä tavalla samanlainen, että sille täytyy niin kuin antautua ja antaa tilaa. Ja ei mieluusti kauheasti pakottaa itseään, mutta olla ahkera. Et näyttelijän ammatissa nyt ehkä semmoinen pieni tai isokin ero on se, että se esitys alkaa 7:00 ja silloin on parasta olla inspiroitu. Silloin on parasta olla henki päällä, yleisö on maksanut. Et kyllä siinä kirjoittamisessa tietysti on semmoinen armo, että sitä voi tehdä mihin vuorokauden aikaan vaan silloin kun haluaa, jos elämäntilanne on sellainen. Et se on niin kuin semmoinen, mitä mä kadehdin kirjailijoille, mitä mä aina kadehtin. Hiisi soikoon, ne saa nukkua aamulla. Ne ei lähde 6:00 kuvauksiin. Jos he eivät kirjoita, niin kuin Anneli kertoo virkamiesnäisesti, että 7:00 kello soimaan ja kahvi valmiiksi ja sitten koneen ääni. Mutta uskon, että se on tapa, jolla saa paljon aikaa. Siis, että se on myös sillä lailla työ, että sen pystyy tekemään sillä tavalla. Mä luin jostakin, olikohan Ylen artikkeli tai joku muu, missä sä puhuit siitä, että kun sä löysit näyttelijän työn silloin nuorena, että se oli niin kuin sä tiesit heti, että tää on se juttu. Joo. Miten sä kirjoittamiseen, miten se suhteutuu tähän sulla? No se, en mä koskaan ajatellut, että mä nyt kirjoittamaan ryhtyisin. Että kyllä mä olin jotain kannustavia kommentteja saanut ehkä kouluaikana, mutta en mä sitä koskaan oikein ajatellut. Ja sitten oli jotain riipustuksia löytänyt konekirjoituskoneella tehtyjä jännityskirjan alkuja. Yhden nimi oli SOS Brasilia, sen mä muistan. Varmaan Alistair McLeanin ja tämmöisten innoittama 12-10-vuotiaan kirjo. Mutta se tuli oikeastaan teatterin kautta, että mä olin silloin Komteatterissa vuodet 2000-2007 ja liityin ortodoksisen kirkkoon sitten vuonna 2000. Ja silloin oli suuri kysymys, vaivasi kysymys, että mikä on niin kuin hengellisyyden ja näyttelijän taiteen suhde ja teatterin suhde, niin silloin tuli asia, niin kuin puolisoni Nina sanoi, että jos joku asia, silloin pitää kirjoittaa, jos joku asia vaivaa kirjan verran, muuten ei kannata. Ja se asia vaivasi mua niin, että mä päätin kirjoittaa esikoisteoksen Valkoista valoa. Ja silloin mä otin virkavapaata Komiteatterista vuoden verran ja sitten siinä vuodessa sen kirjoitin. Se oli niin kuin se alku. Ja kyllä mä silloin koin huijarisyndrooman vahvasti, että mä olin Bretaniassa silloisen vaimoni ja lasten esikoiseni kanssa ja joka päivä jäi 4 tunniksi kirjoittamaan sitten semmoisen bretanialaiseen maalaistalon idylliin puutarhaan ja sitten, että nyt kirjailija aloittaa työnsä ja 4 tunnin kuluttua, kun Minna oli ex-vaimoni ja poika tuli rannalta kotiin. Miten kirjoittaminen on sujunut, he kysyi. Ja mä sanoin, että oikein hyvin, kiitos, että oikein hyvin. Totuus oli, että mulla oli yksi sana tai lausepaperi. Eli mä todella koen, että mä oon siis huijannut koko perheeni Bretanien, että mä leikin kirjailijaa puutarhassa. Se oli aika turhauttavaa. Mutta kun me sieltä tultiin, niin mulla oli kuitenkin käsin kirjoitettu muistikirja täynnä asioita sitten loppujen lopuksi. Ja kyllä se oli pohja sitten koko sille kirjalle. Mutta alku oli kyllä, ensimmäisenä yönä täytyy sanoa vielä, että ukon ilma hajotti tietokoneen. Eli multa niin kuin jäi sitten vaan niin kuin kynä ja paperi. Se oli ehkä onni. En tiedä, se oli onni. Ja ehkä se sopisi bretanilaiseen maisemaan paremmin kuin se tietokone. Ja ehkä jo, ehkä mä näytin enemmän kirjailijalta. Niin. Minä suussa pohtimaan. Mutta sitten sinulla katosi se halu, niin kun, no sen näyttämään oli kiinnostavampi. Niin, sen ensimmäisen kirjan jälkeen sitten tuli se, että oli hyvä, että sen selvitti sen asian itselleen kirjallisesti. Ja itse asiassa, tossahan se kirja on. Noniin, ei, sä oot niin nuoren näköinen. Minä olen nuori, se on otettu Hakaniemen hallin oikein rumassa semmoisessa lastauslaiturilla, mutta valo on hieno. On. Ja sitten meni vuosi, ja sitten mä kirjoitin toisen kirjan, Kadonneet askeleet.
ja sitten tuli tämä kolmas, tuli Eevan kolumnikokoelma Eevasta, tämä Välähdyksiä peilissä, joo, jotka on sitten niin kuin omia teoksia. Ja sitten on ollut, mitä mä oon sitten, että kyllä se kirjoittaminen on jatkunut. Ja Eevan ansiosta, voidaanko sanoa näin, että Eevan kolumnistina toimimisen ansiosta mä oon koko ajan saanut pitää yllä sitä kirjallista niin kuin tuntumaan siihen kirjoittamiseen. Et se on kuitenkin kerran kuukaudessa, ja mä oon yrittänyt pitää ne aiheet niin kuin sillä tavalla haastavina, että mä en niin kuin ihan halua repäistä ihan, niin kuin, ihan tyhjästä päästä, vaan siinä on aina joku asia tai vahva tunnelma tai semmoinen. Niin se on kyllä niin kuin pitänyt yllä sitä kirjoitustaitoa ehkä jollakin tavalla. Se on ihan kiinnostavaa, että sanottu, koska mä ajattelen itse, että kirjoittaminen on tavallaan semmoinen työkalu, mitä pitää vähän niin kuin pitää vireessä. Että jos vaan ei kirjoita pitkään aikaa, niin se on tosi vaikeaa. Ja sitten joutuu, niin kuin, että vaikka kirjoittaisi pientä ja lyhyttä, niin... Kynnys nousee. Niin. Joo, kyllä. Niin. Mutta kunhan hiukan pitää itseään vireessä, näin kuvittelisin. Itsehän en ole toki kirjoittanut kirjoja. Mä sanon tässä välissä tänne, ihmiset on päässyt nyt sisään. Me ollaan tosi pahoillamme, meillä on tapahtunut inhimillinen virhe, ja me ollaan lähdetty väärä linkki. Sitä pahoittelen kovasti. Ja sen takia nyt vasta suuri osa yleisöstä pääsee mukaan. Ja tästä tulee tallenne, toki. Eli pääsette kyllä mukaan sitten, niin kuin saatte, näette koko tämän. Ja mä luulen, että me voidaan vähän jatkaa pidemmälle tänään. Kyllä, ehdottomasti. Joo, niin hyvä. Niin sitten ei lopeteta ihan 7:00, vaan jatketaan. Tervetuloa kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Että... Te pääsette vielä hyvin mukaan. Ei hätää. Me ollaan puhuttu tässä vähän, HP kirjoittaa nyt kirjan narreista. Siitä puhuttiin vähän ja puhuttiin hänen aiemmista kirjoistaan. Ja nyt mä ajattelin, että voitaisiin puhua vähän pakopisteestä, joka on esseekokoelma, joka ilmestyi joulukuussa. Ja HP ja Niina Honkanen ovat sen koonneet. Siinä on 10 esseitä pysähtymisestä. Ja se on niin kuin paitsi kaunis, niin hyvin ajatuksia herättävä kirja. Sanon sen, että tämän tilaisuuden päätyttyä saatte linkin palautekyselyyn. Ja kaikkien palautetantajien kesken arvotaan 3 tällaista kirjaa. Että kannattaa jo senkin takia vastata. Mutta kerro, miksi te teitte tätä? Miksi syntyi pakopistekirja? No, teatterit meni kiinni 2020 maaliskuussa. Tuossa esseessä, tuossa pakopistekirjassa käytän sanaa maaliskuun iidus, joka on päivä, kun keessar murhattiin Bruttus-kumppaneineen ja silloin semmoinen shakespeareiläinen kaiku, niin se tuntui silloin siltä, koska se oli hyvin erikoinen hetki, kun esirippu laskeutui Kansallisteatterissa. Tai me esiinnyttiin viimeisen kerran ja me katsottiin siellä näyttämön takana, siellä on televisioruudut, josta on kamerat katsomaan ja aulaan. Ja yhtäkkiä siellä ei yhtäkään ihmistä. Ja kaikki näyttelijät seisoo ja katsoo niitä ruutuja, kun on tullut uutiset siitä, että koronavirus on tullut niin kuin Suomeen vahvasti ja osa teatterista sulki oviaan. Ja me mietitään, että esiinnytäänkö me vai eikö me esiinny. Onko ketään tulossa koko teatteriin? Se on varmaan semmoinen hetki, jota ei koskaan niin kuin unohda. No sinne tuli yleisöä sitten ja Kauppamatkustajan kuolema oli esitys. Ja me esitettiin se. Mutta mä tiesin koko ajan, että tämä on viimeinen kerta. Että tässä on, tunnelma oli niin outo. Ja niin se oli. Sen jälkeen meni teatteriovet kiinni. No niin, sitten tuli se hetki, että kaikki loppui. Kaikki se työ, mitä oli odottanut, ladannut, harjoitellut, sitä ei ollut olemassa. Niinhän kävi monelle. Ja toiset taas teki enemmän töitä kuin kukaan. Eli kaikki suuri kunnia heille, jotka joutuivat äärimmilleen venymään sitten yhteiskunnan pyörittämiseksi. Me oltiin Ruovedellä sitten mökillä ja siellä sitten Ninan kanssa istuttiin laiturissa ja ihmeteltiin, että mitä tässä nyt oikein tapahtui. Samalla tuntui ihanalta se, että tämä on ensimmäinen kerta, kun pystyy tähän aikaan niin kuin vuodesta, olikohan se toukokuun loppu, että näkee niin kuin kevään tulemisen eikä ole niin kuin pöllö jossain
mustassa teatterisalissa keinovaloissa. Ja siitä tuli se ajatus, että muutkin varmaan tällä alalla olevat kirjailijat ovat, heillä on jotakin samoja tuntemuksia, että nyt jotakin erityistä tapahtuu. Ja siitä, sillä hetkenä, siellä laiturilla se idea tuli, että tästä täytyisi kirjoittaa kirja, eikä, ja että pyytää kollegoita kirjoittamaan. Niin me pyydettiin 8 kirjailijaa kirjoittamaan hyvin semmoisella yksinkertaisella ohjeistuksella, kuin että me ei puhuttu koronasta mitään, ei ollut mitään, ei ole niin kuin koronakirja, vaan ikään kuin sillä, että mitä tarkoittaa pysähtyminen, kun maailma ympärillä pysähtyy tai itse pysähtyy, mitä se tuottaa. Siitä se oikeastaan syntyi, ja pakopistehän nyt sitten nimenä on maalauksessa se piste, johonka ihmisen katse hakeutuu kultaisessa leikkauksessa. Mutta mielenkiintoinen ehkä se tähän kirjaan, että sen nimi on pakopiste, on se, että ikonitaiteessa pakopiste on katsojassa. Eli me emme katso ikonia, vaan ikoni katsoo meitä, sanoo niin kuin ortodoksinen ikoniteologia. Kiinnostavaa. Ja siinä on se pakopiste, että ihmisen katse kääntyykin vahvasti itseen. Mitä nyt, kun maailma pysähtyy? Missä mä olen, mitä mä merkitsen tälle maailmalle, mitä maailma merkitsee minulle. Ja mun mielestä hienosti kirjailijat on tuossa kirjassa niin kuin tarttuneet siihen aiheeseen. Niin siinä on tosi eri kuvaus. Niin. Joo, se on just mielenkiintoista. Sun oma teksti on tosi henkilökohtainen ja niin kuin kertoo siitä, miten sä pysähdyit vähän sitten, kun oli pakko. Joo, mua pelotti vähän kirjoittaa sitä. Mä ajattelin, että siitä tulee niin kuin... No suoraan sanoen mä pelkäsin, että tulee otsikoita. Kun mä edellisenä vuonna sairastuin kauppamatkustajan kuolemaan harjoitellessa ja olin pitkään sairaalassa. Ja sitten niin kun en uskonut ruumistani, että nyt kannattaisi levätä. Ja vaan ikään kuin vieläpä teho-osasto käynnin jälkeen niin palasin lavalle. Vain muutama päivä sen jälkeen, kun pääsin teho-osastolta. Ja mä en ole pystynyt itselleni sitä selittämään, että miksi, vaikka kollegatkin sanoivat, että älä hyvä mies, että miten sä teet, että sähän tapat itsesi tuolla. Ja mä vaan, niin kuin, että kyllä mä tämän pystyn tekemään. En mä vieläkään pysty sitä selittämään. Mä yritin kirjoittaa sen auki siihen esseeseen, työn sankari. Ja ymmärtäkää tämä ironisena otsikkona. Please, koska sitä se on. Eli mä vertaan sitä tämmöiseen stahanovilaiseen neuvostoliittolaisen työsankari, joka louhi hiiltä muka kymmeniä tonneja päivässä. Niin. Yritit sitten samaa vähän niin kuin? Yritin vähän niin kuin samaa ja sitten leikin oikeasti niin kuin hengelläni. Mm. Ensi iltaan päästiin, mutta edellisenä päivänä vielä oli stentti tuolla sisuskaluissa, jonka mä sitten ensi ilta aamuna menin sairaalaan, että ottakaa pois tuo putki sisältä, niin mä pystyn näyttämään. En mä tekisi ikinä enää. Niin se... Onks varma? Kyllä mä oon varma, joo. Kyllä se oli niin kuin opetus. Mutta täytyy sanoa, että miten se liittyy sitten tuohon äskeiseen kertomukseen pakopistekirjan synnystä, on se, että mä nyt sanon, että mä en tekisin niin enää. Mutta täytyy tulla korona. Pandemia, että teatterit pysähtyy ja maailma pysähtyy, että mä lopulta uskon. Että jos et sä itse sieltä teatterista lähde, niin laitetaan ovet kiinni, niin et sä pääse sinne. Sua saadaan niin syyttää tästä, että universumi haluaisi lähettää sulle viestin. Niin toivottavasti se ei muun syy. No toivotaan. Hyvin egocentrinen tämmöinen ajatus. Mutta se, oikeasti, että sit mä vasta tajusin, että nyt se meni kiinni, nyt se oikeasti loppui. Niin, että sä et tajunnut sitä silloin, kun sä olit teho-osaston jälkeen näyttämöllä, vaan sit vasta, kun oikeasti loppui. Sitten kun oikeasti loppui, mitä sä olet mies tehnyt? Kyllä, että miksi sä palaat sinne? Etkö sä millään opi? Ja mä tiedän, että jotkut kriitikot ei ole pitänyt siitä esseestä sen takia, koska he on nähneet siinä, olikohan joku otsikko oli semmoinen, että kun taiteilija oikein keljuttaa. Ja En mä sitä itteeni ota, mutta se on mielenkiintoinen niin kuin näkökulma siihen, että mä yritin olla kauhean rehellinen.
ja sanoa, että älkää nyt ainakaan näin tehkö kuin minä olen tehnyt. Mun mielestä se tuli kyllä selkeästi siitä. Mm. Ja halusin niin kuin nuoremmille kollegoille, näyttelijöille niin kuin ainakin sitten antaa semmoisen esimerkin, että olkaa nyt viisaampi. Ja että siis, et kuolleena tätä hommaa ei voi tehdä. Se on vähän niin kuin huono deadline. Se deadline. Mikä, sä sanoit, että sä et ole pystynyt ihan itselle selittämään sitä, mutta toihan on niin kuin, sä oot ehkä vienyt sen tosi ääripäähän, mutta onhan se tavallaan tosi semmoinen suomalainen hyve, että töitä tehdään niin kauan kuin henki pihisee ja ollaan niin kuin, ainakin täällä ehkä niin kuin meidän sukupolvella vielä, meillä 50-sille, me ollaan suunnilleen samanikäisiä. Niin, joo. Niin, mistä se tulee? Mitä me niin kuin todistellaan? Mä en oikein tiedä, kenen kanssa. Mitä me suoritetaan? Niin, mä en osaa sanoa ihan sitä, että toki se nyt vaikuttaa se lapsuuden maasto, ehkä semmoinen työntekemisen eetos, joka oli hirveän vahva maaseudulla siellä Etelä-Pohjanmaalla, että töitä tehtiin koko ajan, ei oikeastaan, niin kuin vanhemmat teki koko ajan töitä, jopa 7 päivää viikossa välillä, että ei se, sieltäkin varmasti on osa peräisin ja ehkä jostakin myöskin semmoisesta, että mä en luovuta tätä roolia kenellekään toiselle. Siis myöskin, että siinä on tämmöisiä hyvin niin kuin, ehkä niin kuin egoistisia syitä. Mm. Kun minä tämän haluan tehdä, minä tämän nyt teen, kun mut on tähän pyydetty. Eikä nyt ketään niin. Toista siihen päästetä huseeraamaan. Tämmöistä klassikkonäytelmää. Mutta se on hauska, että se nimi on Kauppamatkustajan kuolema. Se, niin kuin kirjoitan siinä esseessä, että Philip Seymour Hoffman, amerikkalainen näyttelijä, niin sen roolin jälkeen hän ei koskaan toipunut, vaan joi itsensä hengiltä. En tiedä. Jotkut näytelmät on kirottu. Nyt voisi kyllä ajatella, että ehkä sitä voisi lakata nyt esittämästä ennen kuin enemmän ihmisiä. No, mutta onneksi Esko Salminen on hengissä. Ja no niin. Hän teki sen aikoinaan Lumoavasti. Ja samaten Pentti Siimes, hän on edesmennyt, mutta hänkin teki sen aikoinaan Kansallisteatterissa. Palaako se näyttämölle nyt syksyllä? Ei, kyllä sen tie tuli päätökseen koronan myötä sitten. Joo, joo. Harmi. Ehkä mä en enää olisi halunnut. Niin. Mä luulen, että mä sain siitä kuolemasta tarpeeksi. Joo. Joo. No, mutta te kokositte tämän kirjan. Miksi juuri nämä kirjoittajat? Meillä oli kaikki joku henkilökohtainen suhde. Ei sillä tavalla olisi tunnettu, mutta me oltiin, että ei ole niin kuin kavereita, vaan että meillä oli joku niin kuin suhde heidän kirjoittamansa teoksiin ja heidän ajatteluunsa. Että sillä lailla ne oikeastaan valikoitu. Että Ninalle esimerkiksi Juha Seppälä on ollut, niin kuin, on ollut kirjallinen esikuva ja innoittaja. Ja sitten itsellä vähän nuorempia kuin itseni, Antti Nyleen, joka on loistava esseisti. Ja tiesi, että pystyy lähestymään aihetta niin kuin ihan täysin omasta näkökulmastaan. Ja loistava esseisti Tommi Melender, joka kirjoittaa kuvataiteen kautta todella hienosti Edward Hopperin Nighthawks-teoksen kautta. Annina Holmberg kirjoittaa peritystä työpöydästä, pöytä, jonka ympärillä kaikki ovat kirjoittaneet. Siellä on niin hienoja erilaisia näkökulmia tähän aiheeseen. Niin on. Mä luin sen nyt toisen kerran nyt niin kuin ennen tätä tapahtumaa. Ja jotenkin sain ehkä vielä enemmän irti siitä nyt. Kyllä, kesti hienosti toisen lukemisen. Mä luulen, että se kestää tuoreen aikaa kyllä sillä tavalla, joo, että sitten kun tätä aikaa joskus katsotaan taaksepäin, mitä tämä synnytti, niin tämä on yksi kirjallinen asia, joka syntyi sitten kuitenkin tämän niin kuin maailman mullistuksen myötä. Mitä sä luulet, että kaivataan tästä ajasta, tästä niin kuin pakollisen, joka taiteilijoille on monelle merkinnyt pakollista pysähtymistä, niin mitä, jääkö se kaipaa jotain tästä? Joku sanoi, että tämän niin kuin hetken ongelma on se, mä taisin kirjoittaa sen Evan kolumniin sen lauseen, että tässä edelliseen, että tämän hetken tragedia tai ongelma on se, että tulevaisuus ei ole enää sama kuin ennen. Eli se tulevaisuus, mitä me kuviteltiin vielä
yli vuosi sitten ei ole enää sama. Me emme voi enää kuvitella tulevaisuutta samanlaisena, koska me ei olla ihan varmoja, mihin tämä maailma sittenkään menee. Ja kuinka nopeasti tästä toivutaan, vai toivutaanko ollenkaan. Se, mitä tästä ajasta jään kaipaamaan, jos kaikki palaa ennalleen, on varmasti se semmoinen reflektio, jonka niin kuin ihmiset on tehnyt, että vähemmän on enemmän. Eli kotimaa, luonto, ihmissuhteiden tärkeys, lähikontaktien tärkeys, kosketus, kaikki se, mikä on yhtäkkiä ollut kiellettyä, mikä ennen ollut normaalia. Se on varmaan semmoinen, jota niin kuin on asioita, jotka toivoo, että ne ei häviäisi. Ja sitten se, mikä toivoo, että häviäisi, on se valtava kiire. Ja paniikki niin kuin ihmiskuntana mennä koko ajan kohti jotakin mullistavaa kehitystä. Tämä on ikään kuin ollut myös hengenveto mun mielestä siihen, että katsokaa ympärillenne, että me elämme vielä niin kuin esimerkiksi luonnon osalta paratiisissa. Ja se on mahdollisuus säilyttää, jos nyt niin kuin pysähdytään. Se pysähtyminen on kuitenkin ollut se, niin kuin mitä tässä on tapahtunut. Tämä on nyt vähän, mä en oikein osaa, kun elää keskellä tätä, niin kuin me kaikki eletään, niin on vähän vaikea nähdä sitä keskellä. Joo, hyvin samoin aika. Mutta taidehan tulee käsittelemään tätä aikaa varmaan vuosi, varmaan todella pitkään. Niin kuin kaikki taiteen muodot jollakin lailla tähän 2020-luvun alkuun tulee palaamaan. Koska nähdään ensimmäinen elokuva, jossa ollaan maskit naamalla. Se muuten tapahtui tosi nopeasti, että kun silloin alussa, kun me siirrettiin tähän eristykseen ja maskeihin, niin alkoi tuntua tosi oudolta katsoa TV-sarjoja, jos ihmiset halaili. Kyllä, joo. Monet sanoivat tätä niin samaa. Voi kättelee tuolla, ei ne ole. Pussailevat. Joo, tanssivat, se oli hyvin. Se tuntui jotenkin pelottavalta hetken. Nyt kyllä. Jotenkin siihenkin on ehkä tottunut. Mutta puhutaanko Eevan kolumneista? Joo. Sä oot tosiaan kertonut niitä 10 vuotta. Onneksi olkoon ja kiitos. Kai se 10 vuotta. Eikö me päädytty siihen? Niin, me taidettiin päätyä. Eeva menee mun 92-vuotiaalle äidille tuonne Ilmajoille. Ja hänellä on ne kaikki tallella. Niin mä yritin kaivaa sitä ensimmäistä lehteä sieltä. Ja kyllä se taisi olla 10 vuotta sitten, kun ensimmäinen kirjoittanut. Muistatko, mikä aihe siinä oli? Onnellisuus. Mä muistan, koska se oli hirveän vaikea. Mä ajattelin, että otinpas mä nyt pestin itselleni, että ensimmäisen kirjoittamiseen meni muistaakseni 2 päivää. Ja mä ajattelin, että eihän tästä mitään tule. Että mä oon nyt vuodeksi sitonut itseni tämmöisen, että mä en saa tätä yhtäkään tehtyä. No se 1 vuosi muuttui sitten 10 vuodeksi. Ja täällä jo ihmiset paitsi kiittelevät niistä kovasti, niin sanovat, että toivottavasti jatkat. Ja sä oot nyt luvannut jatkaa ainakin tämän vuoden loppuun. Kyllä. Kyllä. Hyvän aika onneksi. Kyllä. Puhutaan jatkosta sitten kun kahdestaan. Vuosi lähestyy loppua. Mutta ainakin tämä on nyt turvattu. Kyllä. Siihen on menty. Ylivoimaisesti eniten kysytty asia ennakkokysymyksissä ja sitten täällä niinku kyselyissäkin niin on se, että mistä sä saat aiheet? Miten sä keksit ne kolumnit? Joku mun edeltäjäni Eevan kolumnistina oli muistaakseni Kari Hotaka. Ja Hotakainen sanoi mulle tämmöisen, että pidä itsellä semmoista pankkia, että laita otsikoita niin kuin paperille, että kirjoita näin. Mä yritin pitää semmoista, mutta se ei toiminut mulla se konsti, että jos mä kirjoitin jonkun idean, että tästä, niin se tuntui seuraavassa kuussa jo vanhentuneelta. Ja se ei enää innostanut yhtään. Ja paras tapa synnyttää kolumni, mä oon huomannut se, että kun mä tiedän, että siihen on noin viikko, kun sen täytyy olla valmis, niin silloin mä rupean pohtimaan sitä, ja sitten joku asia tai aihe alkaa kiertämään mielessä. Ja mä usein torjun sen, mä annan sen mennä, sit se palaa. Sit mä ajattelen, että ei se ole toi, mä odotan parempaa. Mut sit se aina kiertää, se aina tulee palaa. Toi se on. Se on. Sit se varmistuu noin päivää ennen tai 2 ennen, kun se pitää olla valmis. Että tämä se aihe on. Ja se saattaa olla havainto.
mä aika paljon huomannut, että mä oon kirjoittanut lapsuudestani luonnosta, Etelä-Pohjanmaalla kirjallisuudesta, taiteesta. Se saattaa olla joku hyvin yksinkertainen asia, esimerkiksi yksi lause jossakin runossa, joka synnyttää tunteen tai ajatuksen. Sitten mä yritän noudattaa vuoden aikoja. Et mä yritän vähän niin kuin sitä, että no jouluna on joulukolumni, se on selvä. Mutta sitten kesällä kuitenkin, että se jotenkin liittyisi vuoden aikoihin. Että mä voisin niin kuin aika äkkiä, niin kuin lukijat varmaan, jos joku on jaksanut 10 vuotta lukea, niin mä huomaan, että mulla on 3 tai 4 linjaa. Yksi linja on kansatiede. Se on muutama kansantieteellisiä tämmöisiä, jotka tulee kiinnostuksesta tämmöiseen perinteeseen vanhoihin työtapoihin, kulttuureihin. Esimerkiksi yhden kolumnin nimi oli Silmänkirkastusjuhla, jossa mä kerroin niin kuin syksyisestä, miten suutarit piti tämmöisen silmänkirkastusjuhlan, kun tulee ensimmäiset hämärät ja kynttilät sytytetään ja sitten tarjotaan ryyppyä oppipojalle. Tämä on yksi. Sitten on luonto, on selkeästi niin kuin toinen vahva linja. Kolmas on omat kokemukset niin kuin lapsuudesta tai nuoruudesta, niin kuin henkilökohtaiset asiat. Ja sitten on kirjallisuus, on selkeästi, että siinä on 4. Kansatiede, luonto, omat kokemukset, kirjallisuus. Että kyllä ne näistä 4 nousee hyvin pitkälle ne asiat. Harvoin mistään muusta. Joskus on tullut kuvataiteesta, maalaustaiteesta. On tullut aihe. Ja musiikista. Eikö sä kirjoittanut musiikistakin? Musiikista varmaan kerran. Mä kirjoitin muistaakseni Markku Aron kappaleesta Etsin kunnes löydän sun. Ihan kokonaisen esseen, koska se oli mun lapsuuteni semmoinen ikoninen kappale jostain syystä. Nyt se alkaa soimaan päässä. Ja se alkaa heti soimaan. Sehän on kaunis kappale. Joo, nämä on oikeastaan ne linjat. Ja sitten on muutama semmoinen, tämähän on nyt lukijoille tunnustettava, ja varmaan Marillekin, että sitten on muutamia semmoisia, että ei ole mitään ajatusta. Nyt kun mä otan koneen äärelle, mä istun siihen koneen äärelle näin, niin mä katson kelloa, että mulla on deadline huomenna aamulla, ja kello on 6 illalla. Mitäs nyt tehdään? Mut sitten mä voin näyttää, sitten mulla on täällä kotona, niin mulla on täällä kirjasto, jossa on aika paljon kirjoja. Mä saatan tarttua johonkin kirjaan, lukea hetken aikaa, ottaa toisen. Sieltä on joskus auennut. Sitten on joskus auennut niin, että mä oon kirjoittanut vaan lauseen paperille. Outi Nyytäjä aikoinaan opetti mulle silloin, kun mä kirjoitin sitä mun ensimmäistä valkoista valoa esseen kokoelmaani, niin sanoi mulle, että otsikon pitää olla niin hyvä, että joka kerta kun sä katsot otsikkoa, niin sä tiedät, mistä sä kirjoitat. Ja se innostaa sua kirjoittaa. Ja siksi kun keksii vain hyvän otsikon, sanaparin, niin se teksti alkaakin tulla sitä kautta. Vaikka se olisi niin kuin kaunis sanapari. Niin oho, tostahan syntyy jotain. Mutta ne on aika tuskallisia tilanteet, jos ei mitään ajatusta ole varma. Voi kuvitella. Että kyllä se ihan hyvä on, että siihen se pari päivää menee, että se syntyy. Ja tämähän on juuri nyt se kirjailijan ammatin hauska, että puoli, että kirjailija istuu tai makaa ja joku kysyy, mitä sä teet? Mä kirjoitan, että se mitään tee, sehän makaa. Niin, mutta kun se syntyy täällä unen ja valveen rajamaan. Onko sulla joku rutiini, joka liittyy tähän niin kuin, niihin aiheiden herättelyyn? Tai kirjoittamiseen? Yleensä mä tuun kirjoittamaan tänne kirjastoon. Että se on mulle se, että mä tuun rauhalliseen paikkaan, mä oon rauhassa. Ja se on, että mä kuuntelen aina musiikkia. Ja mä yleensä kuuntelen Arvo Pärttiä. Okay. Eli hyvin minimalistista, klassista musiikkia, jossa ei ole paljon liikettä, mutta joka on hirveän jännitteistä, koska se sisäisen jännitteen nostaminen niin auttaa niin kuin saamaan sitä jännitettä siihen paperille. Tämä on mun semmoinen kokemus, että se auttaa. Ja jopa niin kuin, että mä oon kuunnellut jotkut kappaleet varmaan 100 kertoja vaan sitä varten, että ne auttaa mua kirjoittamaan.
Kiinnostava. Pah on myös yksi semmoinen, joka auttaa. Tämmöiset, jossa on niin iso jännite, niin synnyttää jonkun sisäisen semmoisen pulssin. Joo. Joo. Olisipa nyt ihanaa, kun olisi taustamusiikkina meillä. Niinpä. Eipä nyt ole. Tässä välissä sanon ihmisille, jotka ovat tulleet vähän myöhässä, että me jatketaan tänään vähän myöhempää, koska meillä oli tosiaan vähän inhimillisistä syystä väärä linkki tuossa, ja sitten moni pääsi mukaan vasta nyt puolessa välissä, niin me sovittiin ystävällisesti HPL:n aikaa, ja me voidaan jatkaa myöhempään, ja tämä tallennat tulee teille kokonaan, ja siinä on erittäin kiusallisia hiljaisuuksia alussa, niin se kannattaa ehdottomasti katsoa kokonaan. Mut nyt me palataan, tai puhutaan vähän lukemisesta. Joo. Tässä välissä. Sä puhuitkin, että jos kirjoittaminen vähän tökkii, niin otat sieltä kirjahyllystä kirjan ja katsot sitä. Ja tämä on toinen asia, mistä on lukijat, tai ihmiset on kyselleet aikaisemmin jo, on se, että mitä sä luet? Mä luen hirveän paljon eri alojen kirjallisuutta. Mulla on tämä kotikirjasto on järjestetty tällä ihan aihealueittain, että jos ei aakkosjärjestyksessä, niin se on aihealueittain, eli on niin kuin elokuva ja teatterikirjallisuus, sitten on tämä narrikirjallisuus, esseekirjallisuus, historia, kuvataide, romaanit, runot, sitten on erikoisaihealueita, on niin kuin on semmoisia erikoiskiinnostuksen kohteita, mulla on kansatieteellisiä kirjoja. Sitten on kuolemantanssi, joka on mun harrastus, niin sen, että se ei ole oikeaa tanssia, vaan kuvataide. Se näyttämä homma, voi sanoa kuolemantanssi. Niin on tämmöisiä, mä oon vähän niin kuin tämmöinen bibliofiilinen harrastus, että mä kerään kirjoja. Erilaisia kirjoja. Saatan innostua jostakin aiheesta ja sitten saman tien niin kuin haalia niitä niin kuin joltakin aihealueelta paljonkin. Ja mä haluaisin lukea paljon enemmän kuin mä luen, mutta että se on niin rakas harrastus, että se vaatii hirvittävästi aikaa ja että useinhan niitä kirjoja tulee ostettua enemmän kuin niitä ehtii lukea. Mutta sitten taas mä oon huomannut, että nyt mun pojat, kun ne on kasvanut murrosikään, niin ne alkaa arvostaa tätä kotikirjastoa. Että kotona on paljon kirjoja ja kirjasto, johon voi mennä ja etsiä ja kysyä asioita muualtakin kuin internetin ihmeellisestä maailmasta. Mm. Että on ilo niin kuin koululaisille ojentaa joku tieto täältä niin kuin kirjahyllystä. Sitten mun kysymyksiä tulee. Mutta tällä hetkellä mä luen uusia pariakin uutta kirjaa. Siis. Kerro mitä, anna meille lukuvinkkejä. No, täällä on tämmöinen Hanna Haurun kirja kuin Viimeinen vuosi, joka on kertomus korpikirjailijasta, joka on yksi mun kiinnostus, on tämmöiset syrjäseudut ja niissä olevien ihmisten elämä ja Pohjois-Pohjanmaalta kertova kirja. Pidän kovasti. Kaunis kirja muuten sekin. Hirvittävän kaunis kansi, kyllä. Joo. Ja sitten on myöskin Leena Kruunin uusi esseekokoelma, Mitä en koskaan oppinut. Että Leena Kruunia arvostan kovasti ajattelijana, fiktion kirjoittajana, mutta myös ajattelijana, esseekirjailijana. Joo. Nämä on nämä kaksi kirjaa, mitkä on nyt uutta, nyt, jotka on kesken ja juuri hankittuja kirjoja. Joku voi kysyä, että mitäs nämä kaikki vanhat. Mutta kirjat ovat esineitä. No vähän niin kuin ihmisiä olisi ympärillä. Se tuntuu hyvältä. Luo turvallisuutta. Niin. Mutta hei, onko kirjoja, joissa palaat yhä uudelleen? On toki, joo. Monenlaisia, joo. On semmoisia tietenkin, mistä on tullut kirjoitettuakin, että tuo teatterihan on vienyt joidenkin kirjailijoiden teosten äärelle esimerkiksi. Että... Mikä on esimerkiksi semmoinen? No Dostojevski on semmoinen, kun mä perin risti-isältäni Kalle Holmbergilta, joka oli Dostojevski entusiasti niin sitten hänen kanssaan joskus esitelmöitiinkin Valamon luostarissa sitten. Ja Torsti Lehtisen kanssa Dostojevskista ja Tolstoista. Anteeksi, joitakin vuosia sitten kirjoitin Siltalan
kustantamon julkaisemaan Dostojevskin esseen kokoelmaan, niin kirjoitin esseen Dostojevskin Siperian vuosista, eli siinä aikana, siitä kun oli vankeudessa. Ja sitten Dostojevski on tullut näyttämällä vastaan, että on sitten näytellyt, hän ei kirjoittanut yhtäkään näytelmää elämänsä aikana, mutta niin kuin Kalle sanoi, että hän oli maailman paras dramaatikko siitä huolimatta. Sitten on suomalaisia kirjailijoita, joista en pääse eroon, kuten Antti Hyry, joka on tullut aika monesti kolumneissa esille, että mä dikkaan häntä kovasti, hänen teoksiaan. Ja sitten siellä on tätä vanhempaa, no nyt viime vuosina ollut Erno Paasilinnan matkakertomukset, jotka on huikeita teoksia, joita toivoisi, että nuorempi sukupolvi löytää. Esimerkiksi hänen Petsamo-kirjansa on semmoista kirjallisuutta, että kukaan muu ei kirjoittanut Suomessa. Ne on vähän unohtunut ehkä. Ne on ehkä unohtunut. Hänen mainensa tämmöisenä tiukkana debaattina poliitikkoa haastajana on enemmän kuin se hänen kirjallinen tuotantonsa, nimenomaan matkakirjailija. On paljon niin kuin kirjoja, johon palaa, mitä voisi tuotella loput. Täällä on kysymys äänikirjoista. Joo. Mikä on mielipiteesi niistä? Jonkin verran pakopisteen luin äänikirjaksi, se on mun edellinen äänikirjatyö. Mä en ole kauheasti lukenut, mä oon lukenut pari nuorten kirjaa äänikirjaksi, mutta en muuten ole. Mä olen iloinen, että ihmiset kuuntelee äänikirjoja ja ovat löytäneet sen. Kuunteleksä? En oikeastaan, että hyvin vähän. Että mä kuuntelen ehkä mieluummin sitten radiosta, niin kuin Yle Areenasta, tämmöisiä niin kuin radiodokumentteja. Joo. Joskus kuunnelmia ja semmoisia, mutta mä mieluummin luen, kun kuuntelen proosaa ehkä. Olen mä jonkin verran kuunnellut toki, esimerkiksi Seitsemää veljestä kuuntelin hiljattain. Joo. Radio, niin kuin luettuna. Luettuna. No joo, ihan niin kuin semmoinen unilukkari asia, että siinä kauniiseen kieleen on mukava niin kuin mukaan. Joo. Mutta sehän on kasvattanut kirjallisuuden, sehän on yksi, se on niin kuin noussut luetun kirjan rinnalle ja nostanut niin kuin, että ne, jotka eivät lue, niin kuuntelevat äänikirjoja, on tietenkin hieno asia. Että sehän on valtava kasvu, mikä on ollut. Niin on. Satoja prosenttia. Mä oon itse alkanut kuunnella äänikirjoja nyt vasta oikeastaan tänä keväänä koiralenkeillä. Mutta mä kuuntelen pelkästään faktaa, vaan en pysty kuuntelemaan fiktioon. Mä en halua, että kukaan tulee mun ja sen fiktion väliin tavallaan. Niin just. Mutta fakta jotenkin toimii. Luettuna paremmin. No, tämä siitä. Täällä on kysymys. Luetko sängyssä ennen kuin sammutat valon? Kyllä. Voisin sanoa, että pyrin siihen kyllä joka ilta, joo, kyllä. Kyllä se uni ennen unta, niin se kirja on. Ehkä eniten tulee luettua silloin, joskus liiankin myöhään sitten. Tässä on kysymys, joka on tosi vaikea mun mielestä, no, mutta ehkä inspiroi sinua seuraavaan kolumniin. Antaa jos voisit lähettää 100 vuoden päähän tulevaisuuteen yhden lauseen ajatuksen, jonka jokainen maailman ihminen voisi kuulla, mikä se olisi? Mä sanoin, että se on vaikea. Huhhuh. Sä voit ehkä kirjoittaa siitä kolumni. Joo, toi oli kyllä hyvä. Toi oli kyllä hyvä kysymys. Nyt on niin vaikea kysymys ja kaunis ajatus, että pystyisi niin tekemään. Hmm. Niin 100 vuoden päähän siinä täytyisi olla jotakin havaintoa tästä, miten me elämme ja mitä virheitä ei pitäisi tehdä. Miten kannattaisi elää hyvin. En osaa vastata. Pahoittelen. Älä vastaa nyt. Ehkä vastaa seuraavassa kolumnissa. Niin, ehkä siitä tulee kolumni vielä. Mennään vähän helpompaan kysymykseen vielä. Tai en tiedä. Tässä yksi spesifi kysymys kirjoista tuli semmoinen, että onko ortodoksisia kirjailijoita tai sitä teemaa käsittää, ortodoksit uskoa käsitteleviä kirjoja, jotka on sulle tärkeitä? On hirvittävän paljon itse asiassa. Jos mä käännän katseeni oikealle, niin siellä on tämä ortodoksisen kirjallisuuden osasto ja
ja Valamon vanhuksen kirjeitä on varmaan mun yksi lempikirja. Eli joka on siis on semmoinen tärkeä kirja, joka on ollut vuosia mukana, jonka mä usein antanut lahjaksi, jos on ollut mahdollista. Sitten on, tuosta mä yletyn yhteen kirjaan, on Munkki Serafimin oikeastaan kaikki kirjat, esimerkiksi Vapaus, joka on ehkä hieno, miten käsitellään vapauden tematiikkaa niin kuin teologian kannalta, niin on tavattoman hieno. Nunna Christodoulin teokset on edesmenneen. Nunna Christodoulin kirjat on todella hienoja, hengellisiä teoksia, jotka on niin kuin, jos ei ole liikaa teologiaa semmoista, vaan se on niin kuin semmoista sisäistä rukouksellista kirjoittamista. Ja voi, niitä on paljon. Sitten tätähän voi suositella, eikä siksi, että ole itse mukana, mutta joka voitti vuoden kauneimman kannen muistaakseni viime vuonna kirjan, Minun Valamoni tarinoita luostarista, Annina Holmbergin ja Olli Löytyn ja Taina Westin toimittama kirja. Ja. Joka on hyvä lähestymistapa niin kuin luostarissa, mitä Valamo merkitsee, on merkinnyt ihmisille ja merkitsee eri alojen ihmisille. Että ne on semmoisia helposti lähestyttäviä kirjoja. Että et voi aloittaa vaikka niistä. Voi aloittaa vaikka. Otetaan pari yleisökysymystä vielä. Mikä on tällä hetkellä asia, jota odotat? Kysyy Kaija. Sitä, että pääsen mä olen juuri ostanut uuden kesäpaikan, että mä pääsen sinne kesähuvilalleni, että se on ihan tuore asia. Onneksi olkoon. Kiitos, että sitä mä odotan, että seuraavat kolumnit tulee varmaan. Ja nyt seuraava kolumni, joka ilmestyy kesäkuun lehdessä, itse asiassa käsittelee jo tätä aihetta. Eli uutta tätä ikään kuin sielun paikkaa, joka ehkä nyt löytyy sitten tuolta Keski-Suomesta. Ihan sun pitää näyttää se Eevan lukijoille joskus. Palataan tähän. Palataan tähän. Sitten oli kysymys, onko sun vaikea kirjoittaa henkilökohtaisista asioista? Sulla oli neljä aihetta. Ei ole. Kyllä mä oon kirjoittanut hyvin paljon rivien välissä. Olen huomannut, että jos 10 vuoden ajalta kävisi kolumnit läpi, niin kyllä siellä aika tarkasti on kirjoitettu niin kuin, että siellä on lasten tunnelmat lapsien kanssa, siellä varmaan on niin kuin avioero, siellä on niin kuin ne vuodet sen jälkeen, professuuri, kaikki mitä on tapahtunut. Kyllä ne on siellä, ne on niissä aiheissa, ei suoraan, mutta osa on siellä niin kuin suoriakin asioita, mutta kyllä se on siellä rivien välissä. Hirveän henkilökohtaisia asioita ja tuntemuksia. Ja vaikeita asioita ja sitten kauhean kauniita asioita. Mun pojatkin on melkein kasvanut tässä niin kolumnisti aikana. Että niitä asioitakin siellä on paljon semmoisia, mitä lapset herättää. Täällä kysytään paljon semmoisista asioista myös, mistä me ehkä siinä alussa jo vähän puhuttiin, mutta mä poimin tässä tämmöisen vielä yhden, että ootko sä enemmän näyttelijä vai kirjoittaja? En mä varmaan niistä näyttelijän karvoista pääse millään eroon, vaikka mä niin kuin kauheasti ponnistelisin. Niin. Viime vuonna oli vähän semmoinen olo hetken aikaa, että mä sen taisin jossain haastatteluohjelmassa sanoakin, että pitäisikö lopetella. Ja sitten jotkut kollegat ihan soitti perään, että mitäs sä nyt höpiset oikein, että oot sä ihan tosissasi. Ja sitten mä niinku jouduin niinku käsittelemään siinä, kun sitä kysyttiin, että en mä tiedä, onko mä tosissani, mutta ainakin järkevämpi suhde tähän työhön täytyy ottaa kuin se, mistä jo puhuttiin, että henkensä kaupalla. Ja kyllä mä oon nyt rauhoittanut tahtia tosi paljon, että niinku kesälle on sopinut 3 työpäivää, kuvauspäivää, että siinä kaikki. Ja haluaisin kirjoittaa enemmän. Ja pyrin siihen, että kirjoittaisin tulevaisuudessa enemmän ja rauhoittuisin nyt vaikka sitten sinne uuteen paikkaan sitä tekemään. Toki mä oon Kansallisteatterissa hautakivisopimuksella, eli loppuun asti, mutta
eihän sekään ole niin kuin mikään vankila eikä lopullinen. Niin kauan kuin haluaa, on intoa ja paloa, niin täytyy näytellä. Mutta sitten jos se loppuu, niin sitten täytyy kyllä keskittyä tuota muuhun. Mutta mulla on kirjoittamiseen ihan hirvittävä niin kuin into. Ja kirjaideoita on niin kuin ajatuksia, niin niitä on intoa kuinka monta, mitä mä haluaisin tehdä. Pelkät elämä loppuu kesken. Mitä tapahtuu syksyllä? Meneekö sä palaaksi näyttämölle? Kyllä. Pitikö sun jäädä kirjoittamaan? Mun piti jäädä kirjoittamaan, mutta tässä kävi nyt niin, että kun teatterit on ollut niin pitkään kiinni, niin mun virkavapaa, jonka piti alkaa syksyllä, ei nyt sitten, ei sitä kannata aloittaa. Et mä oon nyt ollut tässä virkavapaa koko kevään ja kesänkin kohta olen, että syksyllä sitten yritetään uudestaan Juha Jokelan Dosentit -esitystä, joka on nyt odottanut siellä vuoden hyllyllä. Valmiina hyllyllä. Olispa kiva päästä näkemään se kyllä. Tervetuloa vaan syyskuun puolessa välissä yritämme. Joo. Ja kyllä mä sitten aloitan joulukuussa seuraavan harjoitukset, että sitten on niin kuin sovittu jo asioita. Että koetamme, jos maailma sallii. Ja kuvauksia teen koko ajan siis, että kyllä näitä on sitten. Mä menisin unohtaa sun Dante-kokoelman. Sä keräät Danteen liittyvää kirjoja vai mitä aineistoa kaikkea? Niin, nythän on 2021, eli Danten kuolemasta ja jumalaisen näytelmän synnystä on 700 vuotta tasan. Dante kuoli samana vuonna. Täältähän nousee tämä kotkanenäinen Dante. Tämä on mun komea profiili, ikkunalaudalla tuolla makuuhuoneessa. Katsele Danten pään yli ulos. Kyllä, ja kovin lähellähän ei Danten aikaa pääse 1300-luvulla, mutta tämä on lähimpänä, mitä voi päästä. Minä olen päässyt. Tämä on Venetsiassa painettu jumalaisen näytelmän sivu osasta Paratiisi vuodelta 1477. Wow. Eli tämä on niin sanottua kehtokirjallisuutta, inkunaabelia ennen kirjataidon keksimistä. Ja tämä on alkuperäinen sivu niin kuin sieltä. Ja tuossa sä vaan pidät sitä kädessä nyt. Tässä mä pidän kädessä ilman hanskoja. Niin. Mutta mitä nyt Dantesta voi sen verran sanoa, että jumalainen näytelmä on tietysti ajankohtainen sen 700-vuotisjuhlan takia. Monet tuntee Eino Leinon suomennuksen, mutta harvat tuntee Elina Vaaran suomennosta. Eli Elina Vaara teki sen vuosikymmeniä myöhemmin, ja se kieli on ihan erilainen. Ne on ihan hauska vertailla niitä niinku keskenään. Miten siitäkin on tuossa sun esseessä. Niin, alussa kyllä, kyllä. Tuossa pakopisteessä se on kyllä kiinnostava. Eino Leino aloittaa sen, että Elonivaelluksen keskitiessä harhailin, mä synkkään metsämaata polulta oikealta poikenneen. Näin alkaa jumalainen näytelmä. Ja Elina Vaara sanoo saman täällä kirjassaan. Elomme keskimatkaan ehtineenä, samoilin synkkää metsää, koska olin pois harhautunut tieltä oikealta. Eli tämä on huomattavasti niinku suora kielisempää kuin Eino Leinon aika jykevä mahtipontinen kieli, joka on kieltämättä aika intrikoivaa niin kuin kuunnella. Toki välillä vaikeasti käsitettävää. Niin, mutta siinä on tietty semmoinen rytmi, joka on hyvin vie hyvin enemmän. Hyvin vie mukana, mutta tosi paljon helpompi ymmärtää tuota Vaaran. Ja enemmän sinne runon maailmaan. Ja Dantesta nyt ehkä sen verran, että miksi juuri se? Niin, hän kirjoitti italiaksi, joka on tietysti mieleen. Hän ikään kuin loi italiankielisen kirjallisuuden siinä mielessä, että sitä ei niin kuin hyväksytty, kun hän ei kirjoittanut latinaksi, vaan italiaksi. Ja sehän oli monelle järkytys siihen aikaan, että hän nyt tuommoisella rujolla kansankielellä rupeaa kirjoittelemaan runoelmaa. Mutta ehkä se jumalaisen näytelmän viehätys on siinä, niin kuin, miten monella tapaa se voi tulkita. Että sieltä helvetti, kiiras tuli paratiisi. Se voi tulkita niin kuin monella tapaa niin kuin vertauskuvallisesti ja runollisesti ja jotkut jopa sillä lailla, että se on oikea kuvaus tuon puoleisesta.
se niin kuin kiehtoo mielikuvitusta, on kiehtonut kautta aikojen. Mulla on sitten valtava määrä tämmöistä hänen innoittamaa kuvataide, miten paljon hän on innostunut kuvataiteilijoita kautta aikojen. Että, ja se on synnyttänyt valtavan määrän. Tässä on esimerkiksi Botticellin, niin kuin, mitä hän on maalannut jumalaisen näytelmän innoittamana. Mä en voinut koko kirjastoa tähän raahata. Ei, kiitos näistä näytteistä. Oli mielenkiintoista nähdä. Jokainen kirjaklubi päättyy 20 kysymykseen, joihin on vain oikeita vastauksia. Kiiva. Ja näiden pitäisi paljastaa totuus ihmisen persoonasta, mutta katsotaan kuinka käy. Mä en ole valmistautunut sitten. Mä voin sanoa, että mä en ole valmistautunut näihin. Ei se mitään, se on aina parempi. Nyt, oletko valmis nyt? Olen. Hyvä. Mikä kirja kaikkien pitäisi lukea? Antti Hyryn kirjasta Kertomus, viimeinen novelli, Mustanojan vesi. On ehkä liikuttavimpia kirjoja, mitä mä olen koskaan lukenut. Se on siis semmoisessa kokoelmassa kuin Kertomus. Ja se on proosa, runo oikeastaan. Tai mä en tiedä, se liikuttaa mua vahvasti. Ja kyllä mä tiedän, että ne, jotka ovat sen lukeneet, ovat kokeneet samoin. Suosittelen Mustanojan vesi. Minkä taidon haluaisit osata? Laulaa. Mä oon erittäin huono laulamaan ja mä oon joutunut laulamaan paljon. Siitä huolimatta, anteeksi yleisölle, jos joku on ollut joskus kuulemassa. Komteatterissahan mä lauluin Rintarottingilla 7 vuotta Tydeniusta ja ties mitä. Ja jotenkin se meni läpi. Mutta kyllä mulle välillä sanottiin, että on hiljaa, että nyt kuunnellaan soiko tämä. Kun tenori vaiennettiin. Mitä pelkäät? Tuulta. Mulla on kova myrskyn pelko. Jos tuulee oikein kovasti, niin mä jähmetyn paikalleni enkä pysty liikkumaan. Näin on käynyt useita kertoja. Mihin tuhlaat? Kirjoihin. Ja, missä asiassa? En sano muuta. Anteeksi, en sano muuta. Sano vaan. Sano. No, kirjoihin ja sitten kyllä mä aika... Se näkyykin varmaan päällä, että aika mielelläni kyllä ruokakauppaa menee. Kaikki houkutukset menee läpi ja uutuudet, niin ne vilahtaa sinne ostoskoriin aika. Tätä minä en olekaan maistanut. Otanpa niitä 2. Mä tunnistan toi itse. Mihin tuhlaat? Kysyitkö jo toisen kerran, mihin tuhlaat? Joo, kysyin, anteeksi. Sä yrität saada kolmannen multa. Kyllä, mä oon vakuuttunut, että sulla löytyy. Missä asiassa olet ollut väärässä? Missä asiassa olen väärässä? Voi, niitä on paljon. Olen ollut väärässä joskus semmoisissa asioissa, että olen kuvitellut kohtelevani jotakin ihmistä oikein, mutta olenkin kohdellut häntä väärin ja sitten tajunnut sen vasta myöhemmin, että esimerkiksi ystäviä kohtaan. Kuka on muuttanut elämäsi? Nina. Millaisessa tilanteessa valehtelet? Usein kun mä oon ollut myöhästynyt, niin mä oon kyllä valehdellut, miksi mä oon myöhässä. Se on kai tämmöinen aika yleinen valkoinen valhe, mutta mä olin teatterin koulussa, siis silloin kun olin proffana, niin mä olin varmaan joka kokouksesta myöhässä. Mitä sanaa tai lausetta käytät liikaa? Voi nakkitonttu. Mahtava! Nakkitonttu! Joo. Toi lähtee nyt. Muistakaa kaikki muut, tämä otetaan käyttöön. Jos voisit muuttaa yhden asian itsessäsi, mikä se olisi? Hillittömyyden. Eli sen, että mä en niin kuin pysty, varmaan liittyy sama kuin tuo ruoka, että mä oon niin kuin kauhean perso kaikille herkuille ja makeille ja niin kuin helpolle helpotukselle. Niin kuin. Mä oon hirveän huono askeetti. Haluaisin olla ihan terveydellisistä syistä. Se onkin ainoa syy, haluta olla askeetti. Kyllä. Mitä pidät suurimpana saavutuksenasi? No varmasti poikiani. Ja että heistä on kasvamassa kunnon ihmisiä, kansalaisia. Että kyllä se ura jää siinä niin kuin toiseksi. Mikä on arvokkain omaisuutesi?
huumorin taju. Jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan, kenet valitsisit? Arvatkaa, mikä sana mulle tuli, mikä sanapari tuli mulle mieleen. Siis mä en ajatellut mitään. Ja tää ei liity millään tavalla mihin. Sylvi Kekkonen. Se oli yllätys. Niin mullekin. Miksi mulle tulee tosta kysymystä Sylvi Kekkonen? En mä voi käsittää alitajunnan saatanallisista syövereistä. Hei, nyt mä tiedän, mistä se johtuu. Mä kuvaan yhtä sarjaa, mä löysin sieltä 3-4 Suomen kuvalehteä vuodelta 51 tai 2, jossa Kekkonen on pääministerinä, kiertää Kainuun syrjäseutuja ja on kirjoittanut matkakertomuksen. Ja mä pyysin ne sieltä, että saanko mä ne Suomen kuvalehdet, koska mua kiinnostaa valtavasti, mitä ja. Kekkonen kirjoittaa tämmöisestä patikkaretkestä. Ja sieltä se varmaan nyt tämä Sylvi sitten. Hän on ollut kotona odottava. Onko sä lukenut sen kirjan? Sylvi Kekko, siis nyt lyö tyhjää, mutta siis se on tosi hyvä. Joo, Nina sitä sitten. Mulle kovasti kehui. Se on hirveän hyvä. Joo, en ole lukenut. Mun nyt täytyy lukea tämä keskustelu. Kyllä, no niin. Mitä ihmettelit viimeksi? Viimeksi ihmettelin, kun kaksi räkättirastasta jahtasi oravaa takaa tuolla kesäpaikassa. Eli puussa oli kauhea tappelu ja se syy oli yhtäkkiä se, että ne orava oli viemässä sieltä munia pesästä. Se oli ihmetyksen aihe. En ollut koskaan nähnyt semmoista. Mikä on paras tekemäsi päätös? Voi että. Mulle tuli ensimmäisenä, mä nyt vastaan intuitiolle, niin varmaan että mä lopetin sikaarin polton. Siihen kyllä tosi lääkäri sanoi, että nyt olisi mies korkea aika lopettaa tuo homma, jos meinaat vielä niin kuin pyöriä tuolla lavalla. Niin se jäi sitten, se jäi pois, mutta se nyt on vähän jotenkin tyhmä. Tai semmoinen, niin kuin, että varmasti nyt tulee tästä lähiajasta mieleen tämä, että on niin kuin päätti, että vähentää tätä työntekoa. Ja pysyisi niin kuin terve. Mikä on lempipaikkasi maailmassa? Koti. Kyllä se koti on. Mikä on hyödyllisin rutiinisi? Rukous. Rukoileksä joka päivä, joka ilta? Kyllä ikonien eteen, kun sytyttää tuohuksen, niin sitten ehkä se, että siinä pyrkii muistamaan niitä ihmisiä, joilla on vaikeaa tai hätä tai sairaus. Sitä on vaikea olla niin kuin, tekemättä, unohtamatta. Niin kuin sitä. Minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi, jos voisit? Ole kärsivällinen. Kaiken ei tarvitse tapahtua heti. Mitä olet oppinut rakkaudesta? Että se on maailman tärkein asia. Sitä ilman ei ole mitään muuta tai millään mulla ei oikeastaan mitään merkitystä. Minkä suhteen muutit viimeksi mieltäsi? Että olen toukokuun lomalla, niin en olekaan toukokuuta lomalla. Mikä herättää sinussa toivoa? Nuoret ihmiset. Heitä kun sai teatterikorkeakoulussa opettaa 5 vuoden ajan ja nyt kun heidän kanssaan keskustelee, niin heitä oli valtava oppi se 5 vuotta siitä, että he ajattelevat ihan eri tavalla kuin me. Ja että heidän ajatukset saattaa olla meistä ärsyttäviä ja kapinallisia ja turhia, mutta että se ei, mikään ei muutu, koska meistäkin on ajateltu samalla tavalla. Että ne on ärsyttäviä ja tommosia, ja niillä on outoja ajatuksia, mutta niillä on oikeasti hyvin niin kuin suuri huoli maailmasta. Ja ehkä niin kuin, tämä nyt on vähän pitempi vastaus, mutta että se taakka, mitä niin kuin tietty sukupolvi joutuu kantamaan ihan niin kuin maapallon, että elämä säilyy maapallon aika iso, ja he todella kantaa sitä.
että he ovat syntyneet siihen huoleen, josta me elettiin nuoruudessamme ihan jossakin muissa huolissa, että oli ehkä ydinsodan pelkoa ja öljykriisiä ja tällaista, mutta ja lamaa, mutta sitten, että he niin oikeasti kantaa sitä, että loppuuko tämä homma, tämä meidän historia. Ja se oli havainto, joka tuli sieltä ihan suoraan, sitä ei tarvinnut kaivaa. Että ei välttämättä mitkään taiteelliset ismit tai tällaiset, vaan se, että mitä me tehdään, mitä me voitaisiin tehdä. Joo. Kiitos, Hope. Kiitos. Tämä loppui iso nyt kiitos. Tämmöiseen huoleen. Tämä loppui nyt vähän tämmöiseen surulle, mutta eipä hätää, koska mä nostatan tämän nyt lupaamalla jälleen kerran muistutan siitä, että vastaa palautekyselyyn, oot mukana 3 pakopistekirjan arvonnassa. Ja jos et malta odottaa tätä, niin Intokustannuksen nettikaupasta tämän saa klubilaiset erityisen edulliseen 20€ hintaan. Se linkki tulee tuohon ja se tulee sun sähköpostiin siihen palautekyselyyn ja sitten siellä myös sinne Intokustannukset nettikauppaan tulee linkki. Kesäkuussa kirjaklubin vieraaksi tulee Anna-Riina Härkönen. Ja toivottavasti tapaamme siellä. Perinteisesti kysyn nyt HP sulta, että mitä sä haluaisit kysyä Anna-Leenalta? Te varmaan tunnette. Me tunnemme, joo, kyllä me tunnemme. Emme ole hetkeen tavanneet, aikoinaan tapasimme useimmikin, ja mä haluan kysyä, että vieläkö Anna-Leena tekee sitä hyvää mustikkapiirakkaa? Hän on erinomainen kokki. Hän tekee todella hyvää ruokaa. Ja mulla on muistikuva. Jotenkin tämä on tullut lehtijutuista mun mielestä kanssa käyntiin. Hyvä. Mulla on nyt puolella tätä harhakuvaa, mutta mulla on sellainen muistikuva erittäin hyvästä mustikkapiirakkaa. Mä uskon, että se on totta. Ehkä Anna-Leena sanoi, että sä on nähnyt unta. Mä oon ikinä tehnyt mitään mustikkapiirakkaa. Se ei selviä, kun tulemalla linjoille kesäkuussa, 15. kesäkuuta. Olikohan 6 vai 7, en tiedä, mutta linkki sinnekin tulee tuohon ja ilmoittautukaa nyt jo, niin pääsette varmasti mukaan. Ensi kerralla me ei mokailla näiden linkkien lähetysten kanssa, vaan olemme ajoissa ja hoidamme hyvin. Kiitos kärsivällisyydestä, kiitos osallistumisesta ja kiitos vielä kerran, HP, että jaksoit venyä tässä. Oli tosi mukava ilta. Tämä oli ilo, kiitos kaikille. Kiitos, nähdään toivottavasti kesäkuussa. Moi moi! Moi moi! Moi!